Elokuun lopulla tuhansia ihmisiä kerääntyi meditoimaan Romaniaan Mustanmeren rannikolle. Mukana oli myös suomalaisia joogaharrastajia. Aurinkoisen julkisivun takana tapahtuu asioita, jotka eivät kestä päivänvaloa. Siinä on kaikki nämä lahkon tunnusmerkit, että siinä on yksi totuus, yksi päättäjä, se pitää erillään toisin ajattelevat. Joogaliikkeen guru on romanialainen Gregorian Vivolaru. Vivolarun ja hänen seuraajiensa epäillään sekaantuneen ihmiskauppaan ja pornoteollisuuteen. Tämä on tarina siitä, miten ihmisiä voidaan hyväksikäyttää hengellisyyden varjolla. Intiasta lähtöisin oleva jooga on harjoitusmenetelmä, joka tähtää ihmisen henkiseen kasvuun ja hyvinvointiin. Viime vuosina jooga on maallistunut ja siitä on tullut monille arkinen liikuntaharrastus. Jotkut joogakoulut kuitenkin vaalivat yhä joogan henkistä perintöä. Yksi niistä on joogakoulu nimeltä Natha. Nathalla on Suomessa parisataa oppilasta. Koulun joogakurssi kestää lähemmäs 20 vuotta. No ensivaikutelma oli hyvä. He opettaa hyvin tällaista alkuperäistä joogaa ja kunnianhimoisesti hatha-joogaa, että se ei ole semmoista varovaista mummovenyttelyä niin kuin jossain. Heti opetuksen alussa tulee tällaiset perushenkiset opetukset. Ollaan positiivisia ja rehellisiä ja niin päin pois. Ulospäin Nathan toiminta näyttää iloiselta ja aurinkoiselta. Mitä syvemmälle oppilas etenee, sitä lahkomaisempia piirteitä toiminta saa. Koulu on erotettu kansainvälisestä joogaliitosta. Nathan opetus on vain sisäpiirille tarkoitettua. Tehdyistä harjoituksista ei saa puhua ulkopuolisille. Siksi tässä ohjelmassa haastatellut entiset nathalaiset esiintyvät anonyymeinä. Se oli toisaalta jännittävää ja motivoivaa, että sitä tietoa tuli sillä tavalla tipoittain. Sitten siinä pikkuhiljaa tulee enemmän tämmöisiä uskonnollisia piirteitä siinä opetuksessa. Ruvetaan pyhittämään niitä joogaharjoituksia ja rukoilemaan ja tällaista. Natha ehkä vetää puoleensa sellaisia ihmisiä, jotka on jotenkin todella kiinnostuneita henkisyydestä ja haluaa omistaa sille koko elämänsä ja jotka ei sitten enää halua elää mitään niin sanottua tavallista elämää. MOT sai haltuunsa Nathan sisäistä opetusmateriaalia. Luentopapereissa annetaan erilaisia joogista elämäntapaa koskevia ohjeita. Natha pyrkii vaikuttamaan siihen, miten oppilaat hoitavat sairauksiaan, kuinka paljon he painavat ja mitä he syövät. Nathalaisia opetetaan esimerkiksi puhdistautumaan oksentamalla. Tämä oli liikaa Marinalle, joka lopetti joogaamisen Nathassa. Mulla on ollut syömishäiriö ja mä ajattelin, että mä en ikinä enää halua oksentaa ja mun mielestäni se oli jotenkin sairasta muutenkin. Että eikö ihmisruumis muka nyt kestää, että jos joskus herkuttelee tai syö kakkuja, että ei se nyt voi olla henkisesti niin kauheata. Natha opettaa myös tantraa. Tantra on uskonnollinen filosofia, joka tähtää pysyvän autuuden kokemukseen, eli valaistumiseen. Tantra voi sisältää myös seksuaaliharjoituksia. Natha opettaa klassista tantraa, erotiikkaa henkisenä polkuna. Eli miten valjastaa erotiikan luovat energiat henkiseen kasvuun. Siinä tähdennetään nimenomaan rakkautta. Se on edellytys tantran harjoittamiselle ja myöskin tietynlainen päämäärä voimistaa rakkautta. Tantra-kurssi sisältää kurssilla tehtävänä jooga- ja meditaatioharjoituksia. Erottiset tehtävät jää kotiläksyksi rakastavien parien kesken tehtäväksi. Nathassa toimii suljettuja ryhmiä, kuten viraryhmä miehille ja shakti-ryhmä naisille. Tantran perusajatuksiin kuuluu, että nainen voi sen avulla löytää itsestään eroottisen jumalattaren. Jenni ihmetteli tantratunnilla esiteltyjä videoita. Ne naiset oli vaan kauhean pornografisia, räikeästi meikattuja ja silikonirinnat ja sanoin sen sitten ääneen, että ei tämä mun mielestä
kyllä todellakaan edusta mitään jumalattaruutta tällainen kuvasto. Ja tämän kurssin vetäjän reaktio taas oli jotenkin täysin tyrmistynyt, että miten mä tämmöistä kritiikkiä esitän. Uskollisimmat nathalaiset asuvat ashrameissa, eli henkisissä yhteisöissä. Nathan ashrameissa asuu myös lapsia. Tämä maalaistalo Pohjois-Shetlandissa, Tanskassa, on tuttu paikka suomalaisille. Tanskalainen Kim Schmock osti maatilan 90-luvun lopulla. Schmockin ja hänen naisystävänsä lisäksi taloon muutti Nathan jäseniä. Pikkuhiljaa tila liukui Schmockin käsistä ja muuttui jooga-ashramiksi, jossa järjestettiin Nathan-leirejä ja retriittejä. I was helping, I was part of it, so at that time it seems right. I mean, everything was at that time fine, nice, everybody was helping each other, and it was also in good spirit somehow. They have kind of put barricades so you cannot get in. 4 vuotta sitten Schmock havahtui siihen, että jotain oli vialla. You get involved more and more, and they are controlling suddenly your life. And suddenly you don't have time to your friends, you don't have time to your family. They will be your family. And actually, when you realize this, it's often too late. Kim Schmock halusi irrottautua nathasta. Hän yritti myydä ashramiksi muuttuneen maatilan nathalaisille. Well, the lawyer was of course sending them offers, and in the end they said no thanks. And instead of leaving the property, they occupied the place, saying it's our place. They broke in when I was there in March. They broke in through the window when I was alone there. And Kim Schmock joutui jättämään kotinsa. Hän asuu nyt asuntovaunussa muutaman kilometrin päässä maatilasta. Schmock maksaa edelleen tilan ostoa varten ottamansa pankkilainaa ja on lähes vararikossa. Tilan omistajuudesta on käynnissä oikeustaistelu. My whole life have been quite a mess the last couple of years. Compared to a normal life, I mean, this is quite chaotic because all what I earn goes to the lawyers and for paying for my property. Natha-koulujen jäljet johtavat Romaniaan. Ne ovat osa romanialaista joogaliikettä nimeltä Misa. Elokuun lopulla noin 3000 joogaharrastajaa kokoontui Misan vuotuiselle kesäleirille Kostinestiin Mustanmeren rannalle. Mukana oli myös 30 suomalaista. Kostinestin leirille päästäkseen jokaisen osallistujan on lähetettävä itsestään 2 valokuvaa. Naiset bikineissä ja miehet uimahousuissa. Leirille osallistuminen edellyttää myös puhtaita tuloksia syfilis- ja HIV-testeistä. Vaatimukset ovat samat Suomen Natha-koulun kesäleireillä. Leirialueen ulkopuolelta tavoitimme Misan tiedottajan Riina Kalekin. Our yoga school has opened other schools in countries like Denmark, Finland, or Italy, Spain, even Argentina, Germany, England, a lot of other countries. And what is the relationship between Misa and the other schools? Especially, they are also like Misa, just that they're in other language in other countries, but the same school. It's the same thing. We are teaching the same yoga. Kostinestin leirin kohokohta oli tuhansien ihmisten muodostama spiraalimeditaatio. Depends on every participant, but you can have a very better, effective, feel a lot of love, communion with God, mental clarity out of different states. What is the final goal of Misa? To communion with God. This is for every person who comes here. This is the purpose of yoga, actually. And what God is it? The only God. The only God that exists. The God, the Father. This is the God. But the Christian God or?
The Christian God and it's the same. I mean, we cannot talk about different gods. Elokuun alussa Suomen Natha-joogakoulu järjesti vastaavan spiraalimeditaation Faces-festivaaleilla Karjaalla. Sä voisit ottaa tuon kameran pois ihan oikeesti. Molemmissa tapahtumissa kuvaamista yritettiin rajoittaa. Spiraalin jälkeen kaiuttimista kajahti viesti. Puhuja on koko kansainvälisen joogakoulun guru, romanialainen Gregorian Bivolaru. Hän määrää seuraajilleen kirjeitse henkilökohtaisia harjoitteita, kuten joogaa, meditaatiota tai konkreettista työntekoa joogakoulun hyväksi. Bivolarua palvotaan avoimesti myös Suomen Natha-joogakoulussa. Hänen kuvansa koristaa Nathan joogasalia ja on esillä kaikissa Nathan tapahtumissa. Uskollisimmille jäsenille Bivolaru, eli Grieg, antaa uuden nimen. Uuden nimen antaminen on yksi keino, jolla ihmiset sidotaan liikkeeseen. Griegin mukaan häntä arvostellaan siksi, että hän on maailmanlaajuisen salaliiton uhri. Ja sitten oli nämä UFO-jutut, että Vrillon nimiset avaruusolennot ovat, heihin otetaan yhteyttä telepatian avulla sun muuta. En mä enää nähnyt, millä tavalla nämä liittyy joogaan. Totesin, että en voi uskoa tätä ja sitten mulle sanottiin, että täytyy uskoa, että kun guru sanoo näin, niin silloin se asia on näin. Kyllä täällä niin kuin tavallaan pakotetaan tekemään se valinta, että joko sä otat sen gurun tai et ota ja silloin mä valitsin, että en ota. Vuonna 2004 Romanian salainen poliisi pidätti Gregorian Bivolarun. Seuraavana vuonna Bivolarua vastaan nostettiin syyte useista eri rikoksista, kuten alaikäisen sekaantumisesta, veronkierrosta ja laittomasta rajanylityksestä. Gregorian Bivolaru pakeni Ruotsiin ja haki sieltä turvapaikkaa. Romanian poliisi pyysi Ruotsia luovuttamaan Bivolarun oikeudenkäyntiä varten. Luovutuspyyntö käsiteltiin Ruotsin korkeimmassa oikeudessa. Tapaus herätti huomiota eurooppalaisten ihmisoikeusaktivistien keskuudessa. Myös Suomen eduskunnan ihmisoikeusryhmän silloiset puheenjohtajat Ulla Anttila ja Kari Uotila vetosivat Bivolarun puolesta. Lokakuussa 2005 Ruotsin korkein oikeus teki päätöksen. Oikeus kieltäytyi luovuttamasta Bivolarua Romaniaan. Peruste oli, että Bivolaru ei saisi kotimaassaan tasapuolista oikeudenkäyntiä. Vuoden lopulla Gregorian Bivolarulle myönnettiin Ruotsista poliittinen turvapaikka. Saatuan turvapaikan Bivolaru katosi maan alle. Vuonna 2007 Bivolarua ja hänen seuraajiaan vastaan nostettiin uusi syyte. Tällä kertaa syytekirjelmän laati terrorismin ja järjestäytyneen rikollisuuden vastainen yksikkö, DICOT. During 2007, Gregorian Bivolaru, together with 20 other persons, were indicted and sent to court by the court, charged with several crimes, among which organized trafficking in human being, outrage and disturbing public order, and fraudulent border crossing. How big is the case? The case is huge. Are many persons involved, and are thousands of documents. Todistajan lausuntojen mukaan Bivolaru vaati seuraajiaan esiintymään erottisissa videochateissa ja lähetti naisia Japaniin striptease-tanssijoiksi. Rahat seksityöstä menivät pääosin Bivolarulle ja Misa-joogakoululle. Ketään ei ole vielä tuomittu, sillä oikeudenkäyntejä lykätään jatkuvasti. Syytetyt ovat kiistäneet syytteet. We hope we will win because we know that we are right. There was many abuses against this yoga school here in Romania, and this is the reason for which Gregorian Bivolaru received the political asylum in Sweden, because the Sweden justice considered that the accusation that the Romanian prosecutors brought to him were not true. Suomen Natha-koulun nykyinen johtaja on romanialainen Daniela Dae. Syytekirjelmässä myös häntä syytetään